Suomessa tehdään tällä hetkellä 2 suurta hallinnollista uudistusta, maakuntauudistusta ja sosiaali- ja terveystoimen uudistusta, jossa pelastustoimi on tärkeä osa. Me haluamme, että nämä uudistukset pelastustoimessa eivät ole vain hallinnollisia uudistuksia, vaan haluamme samalla kehittää strategisilla tavoitteillamme pelastustoimen sisällön muuttumista entistä paremmaksi. Turvallinen ja kriisinkestävä Suomi yhteistyössä on visiomme. Haluamme tällä korostaa sitä, että pelastustoimi on keskeinen sisäisen turvallisuuden toimija niin normaali- kuin häiriötilanteissa. Tätä työtä teemme yhteistyössä, yksin emme voi onnistua, siihen tarvitsemme muita. Meillä on tukenamme kansalaisten suuri luottamus. Haluamme, että tätä luottamusta emme menetä. Pelastustoimessa on tavoitteena päättäväinen suhtautuminen työturvallisuuteen ja työhyvinvointiin. Meillä on 0 tapaturmaa, meillä on 0 ammattitautia, meillä on 0 toleranssi kiusaamiseen ja 0 hoitamatonta väkivalta- ja häiriötapausta. Meillä on tavoitteena, että meillä on pelastustoimessa hyvä ja viihtyisä työyhteisö, me tehdään laadukasta työtä ja meillä on mukava siellä tehdä töitä. Työhyvinvoinnin johtaminen on yksi tärkeä osa pelastustoimen johtamista kokonaisuudessa. Myöskin työhyvinvoinnin ajattelun jalkauttaminen käytännössä ja käytäntöön on hyvin tärkeää ja tärkeä osa myöskin saada pelastustoimessa eteenpäin. Henkilöstön osaamista kehittämällä me varmistetaan laadukkaat palvelut niin pelastustoimessa kuin ensihoidossa ja myöskin pelastustoimen jatkuva uudistuminen. Meillä on pelastustoimessa tavoitteena erilaisuuden hyväksyminen ja tasa-arvon aikaansaaminen. Pelastustoimessa voi työskennellä kaikki ikään, kokoon, näköön ja sukupuoleen katsomatta. Käytännössä tähän päästään pelastustoimen eri toimijoiden yhteistyöllä. Tähän tarvitaan, jotta tämä tavoite saavutetaan, tarvitaan pelastustoimen henkilöstön ja pelastustoimen yhteistyökumppaneiden panosta. Tarvitaan sopimuspalokuntien panosta ja myös pelastustoimen vapaaehtoisten panosta. Tavoitteen saavuttamiseen liittyy 3 seikkaa. Ensinnäkin pelastustoimen tulee vahvistaa ihmisten kykyä vähentää onnettomuuksia. Toiseksi pelastustoimen tulee kannustaa ihmisiä vastuunottoon ja omatoimisuuteen. Kolmantena pelastustoimen tulee edistää ihmisten kykyä selviytyä onnettomuuksista ja häiriötilanteista ja myöskin selviytyä niistä seurauksista. Pelastustoimen tulee osallistua turvallisuudesta käytävään kansalaiskeskusteluun ja toimia aktiivisena viestijänä. Pelastustoimen ehdoton vahvuus on toimiminen lähellä ihmistä. Tätä mahdollisuutta ja tätä vahvuutta meidän on entistä määrätietoisemmin hyödynnettävä. Nykyinen järjestelmä on hallinnollista syistä jossain mielessä hajanainen. Tarkoituksena on tehostaa valtakunnallista ohjausta ja koordinointia siten, että toimintamenetelmät, toimintatavat, tietojärjestelmät ja hallinnolliset järjestelmät ovat yhdenmukaiset, samanlaatuiset maan kaikissa osissa. Keskeistä kannaltamme on se, että sosiaali- ja terveystoimen uudistuksessa pelastustoimi jatkossakin on osa ensihoitopalveluketjua. Tällä takaamme kustannussäästöjä yhteiskunnalle, erilaisia synergiahyötyjä ja mitä tärkeintä, toimintavalmiutta suurissa onnettomuustilanteissa. Sopimuspalokuntatoiminta on sekin tärkeä osa pelastustoimen järjestelmää. Noin 15 000 sopimuspalokuntalaista täydentää pelastustoimen vakinaisten joukon. Tutkimustiedon hyödyntäminen ja erilaisten toimintamenetelmien kehittäminen on osa pelastustoimen laadun parantamista. Tärkeää on kuitenkin muistaa, että pelastustoimi on palvelu, jonka täytyy pysyä kansalaisten, suomalaisten lähipalveluna.